Morjens kaikille, Soitimme täällä. Tervetuloa videon pariin. Me palataan F1 2017 pariin, mutta sun sitten meillä on haastallissa ja kyseessä on se, että meillä on F1 2017 Constructors Championship Liiga alkaa tässä liikkeelle. Ja meillä on siis aikaa Supersoftin liikkeellä. Ja todellakin, kuten varmaan huomasitte, videon nimestä kyseessä on siis League Racing osa, ja mä oon siis ottanut tässä liigassa. Mä oon onnistunut löytämään tuolta PlayStationin yhteisöistä, ja tää on siis kauden ensimmäinen kilpailu, joka on ajettu pari viikkoa takaperin tästä, ja itse asiassa nyt tällä hetkellä tänään tulee kauden toinen osa kilpailu Kiinasta, jonka työstämistä sitten rupean tekemään tuossa myöhemmin tänään tai huomenna. Ja me tullaan tästä pikkuhiljaa ensimmäisen kierroksen loppuun. Todellakin tämä kierros on laittu siis Supersofteilla, joka on siis viikonlopun toiseksi pehmeä seos. Adam 11, itse 11 menee kärkenä 1.3, 5.1.1 Ultrasofteilla. Ja minä olen tullut Supersofteilla ensimmäisen kierroksen aikaan 1.25, 2.43, joka riittää tällä hetkellä sitten toiseen sijaan, mutta se on 1.7 sekuntia kärjestä. Tosiaan se oli hieman heikko kierros, siellä oli virheitä siellä täällä, ja niin kuin nähtiin siellä 70 pystyy ottamaan pelkästään rengassarjalla pois, ja sitten vielä vaikka se sekunti sitä tällä kierroksella. Tallikaveri King White 07 tällä toisella sijalla. Milloin on aina meitä muutaman kymmeneksi nopeammin myös Supersofteilla, mutta nyt siis toisaalta on me lähdetään Minimivensalla, Ultrasofteilla, Maximum Attackilla. Ja toivotaan vaan, että se kierros menee hyvin, jotta me ei lähdetä 13 sijalta tai huonommalta, jos me tällä hetkellä ollaan. Se meni sitten siinä. Joo. Eli 13 sijaan on se, missä me lähdetään parhaimmillaan. Mutta mä haluaisin kuitenkin katsoa, että mihin mun vauhti olisi riittänyt, koska jos mä oikein muistan, niin paras kierros on 1.22.9 tai 1.10 tasan, mitä mä oon pystynyt ajamaan tällä, eli paalupaikka-aikatuksen olisi mahdollinen sillä, mutta mä haluaisin katsoa, missä mun vauhti on. Purppuraikkosektorilla on noin 100 ehkä perässä paalupaikka-aikaa tällä hetkellä, ja kun aika on loppu, siellä on It's Adam edelleen paalupaikalla. Force Indialla on tällä hetkellä. Meidän aika on parantumassa noin epäilyisellä 70, mutta tietysti tätä kierrosta ei lasketa. Adamista 17 sadososaa perässä, kun tullaan vielä viimeisen sektorin läpi. Sieltä vielä yksi auto ennen tulossa maaliin. Se ei mene paalupaikalle, kun oli kyseessä, mutta me olemme siis seuraavana vuorossa. 13 sijaan on siis paras mahdollinen, mistä me lähdetään. Kierros paranee 1,5 sekunnilla lähes, ja se on 1.23.7, joka jää 2,5. Se on Dean's Best ajan lopulta paalupaikalle. Myös James Owl ehti vielä Adamin eteen, eli meidän kierrosaika olisi riittänyt lopulta nähtävästi 4. tai 5. sijaan, ja siellä Tallikaveri King White 07, joka siis oli aika jo suorituksella 4. ruutuun. Ikävä kyllä hänellä oli 5 lähtörun rangaistus. Ja me olemme siis ruudussa 13. Me olemme valmiina aloittamaan tämän kilpailun. Australian GP. Liigan avauskilpailu. Tietysti meidän taktiikka on yksi stoppi ja me lähdemme liikkeelle Ultrasofteilla. Ihan vaan sen takia, että jos me lähtisimme, että me päästäisiin mahdollisimman hyvin läpi tämän fieldin, mitä meidän edessämme on 12 autoa ja takanakin vielä muutama sieltä löytyy. Myös meillä on 18 kuljettajaa lähdössä liikkeelle. Katsotaan, meitä on 19. Ja meillä on 3, 4, 5 punaista valoa palaa. Ja tämäkin Australian GP on lähtenyt oikein Sense Rascalille verrattuna, joka siinä Salvador oikealla puolella
Ja ykkösmutka pitää ottaa varikuvasti, ettei mitään kohdata tulee King White siinä edessä 9. A-Dog Williams lagaa siitä sinne super ale. Jää taakse menossa siellä 9.4 ja heti ykkösmutkasta, että James O lähti toisena, mutta on tipputtu 7 sijalle. King Whitein kanssa taistelua siellä menee Williamselle leväksi, mutta iso kolari Sus ainakin oli siinä mukana luultavasti. Ja siinä oli kaksi, jos oikein näin Red Bulli sekä myös Force India. Ja siinä sitten otetaan kaksi lisää sijoitusta. Hyvä ulostulo nostaan 6. Ohitetaan ainakin Tyler taisi olla en muista mitä siinä oli, mutta ohitin myös A-Dogin hetkellisesti kunnes hän lagaa. Eli meillä on Alien tässä lobissa vastaana. Kyseessä on A-Dog 18.25 Williamsillaan ja hänen ohittamasta on vaikeaa. Koska minun ruudussani tekee jatkuvasti virheitä ja nyt sitten pitää olla varoinen, ettei hän vain käytä tietynlaista hyökkäystä meihin tässä ensimmäisen kierroksen aikana tai muutenkaan tämän kilpailun aikana. Mutta kisa on nyt liikkeen loistavasti, me ollaan nostu 7 sijaan lähdöstä. Meidän etusiipi on koossa. Superal takana ja nyt Williams menee leväksi, mutta tähän jälleen spavnaan sitten meidän etemme kun tullaan lähestymään näitä viisoja mutkia. Me tulemme todella takasiipeä, kunnes on taas spavnaan eteenpäin. Ja jälleen itse Adam johtaa kilpailua. Hän siis lähti 3 tähän kilpailuun. Ja on onnistuttu ottamaan itselleen kärkipaikan avauskierroksen jälkeen. Deanis Best minusta on toisena palopaikalta. Ja James O on jäänyt taakse. Ja lähti 3. Talikori King White lähti ruudusta 9 ehkä. Mutta hän on vielä edellä. Samoin siellä on myös kyseinen henkilö A-Dog. Ja muistatko myös Renault Kuski. Nyt A-Dog menee leväksi. Ja siitä me otetaan 5. Näin, me myös pysy takana. Me olemme 5. tässä kilpailussa Purple ykkössektorille. Hyvä tahti. Kierros 3. Skitaan sinne Renault Kid Dynamite. Renault kuljettaja taistelee Tarikveri King Whitein kanssa 3. sijasta, eli 5. sijasta. Ja me liitymme tähän taas pian nyt Kid Dynamite menee todella pitkälle ja Dynamitin ohi. Mennään Dynamitin lailla. Jotain 4. sijaa itsellemme, samalla kun Tarikveri King White on seuraan edessä. Eli haastelu todella korkeassa vai 3 ja 4. Ja nyt jomalla kummalla on damagea King Whitella tai Kid Dynamitella. Nyt tässä on varma Talikveri tää varikolle, joka on huono merkki sitten tähän saattaa olla kilpailupilalla jo aikaisessa vaiheessa. Kid Dynamitella sitä ei ollut tehnyt me kisatunnan kerroksen. Etenkin sanon päiväkerroksen 1.27 on nyt tässä kilpailussa 3. Eli me olemme nyt sitten palkituksessa kiinni 4 kerroksen jälkeen. Ja 10 sijaa ylöspäin 4 kerroksessa. Adam johtaa Dean toisena ja nyt on sitten katsottu, että pystytäänkö anteeksi, vastaamaan kärkikausen vauhtiin. Deanillä hieman varovainen ulostulo 3. minuutista mutkasta. Ja me saadaan nyt sitten DRS, mutta vauhti nähtävästi Deanin vauhti ei ole samantaisella meidän kanssa. Ja niin näette Lean Mix käytössä, eli me hieman tässä säästellään bensaa. Ja katsotaan, mitä Dean tekee tietysti. Jos käy niin, että Adam lähtee karkaamaan, niin sitten pitää yrittää päästä Deanista ohi, mutta mä voisin parikin katsella, että mitä kärkikaksikko tekee. Kärkinelikko A-Dog mukaan lukien on ultrasuhteella liikenteessä sitten eteenpäin, en tiedä. Joten odottaisin ehkä, että he tulevat, jos he yrittävät yhtä stoppia taktikalla Ultrasoft, Supersoft, olettaisin, että he tuovat kierroksen 10 jälkeen Deanin leväksi, mutta hieman myös Mekin ja ne näyttäydymme Deanin peleissä, mutta peräännymme vielä tästä ohitusyrityksestä, koska Adam itse asiassa ei karkaa tällä hetkellä. Vauhti on aika samanlaista. Samalla kun Renault kuljettaja Kid Dynamite on keskeyttänyt, että me saamme ensimmäisen varoituksemme tässä kilpailussa. 2 varoitusta saa tulla ja 3. on sitten rangaistus. Nyt sitten on DRS auki ja Rich Mix. Lähestymme Deania hieman, mutta vielä näyttänyt peleissä. Ja tässä on toinen DRS suora meille. Rich Mix, DRS ja myös Slipstream. Kaikki joissa katsomme sitä puolta, mutta Dean on juuri hieman liian kaukana, että pääsemme oikeastaan yrittämään ohitusta hänestä. Ja emme pääse vielä ohi, kun koittaa kierros 6.
Dean edelleen nyt Dean menee leveäksi. Ja Kid Dynamitin tavoin, Renault-kuskin tavoin. Teemme toisen samanlaisen ohituksen nostissa kilpailussa toiseksi. Ja nyt sitten pitää ottaa pieni väli Deaniin, jotta hän ei pysty hyökkäämään heti seuraavalla DRS-alueella meidän kimppuun. Me olemme nousseet tässä kilpailussa toiseksi. Ja mä voin pienellä varauksella sanoa, että voitto on mahdollinen. Itse Adam ei ole karannut Force Indialla kovinkaan kauas. McLaren kun se Deanis Best on jo lähdetty siitä, mutta hän on niin kaukana päästäkseen itse asiassa ohi veistä vielä tällä suoralla. Mutta nyt sitten katsotaan vauhtia. Vauhtia Reitz Adamiin, se on 2,3 sekuntia pääsuoralla. McLaren ykkössektorille ero on alle sekunti. Sinne saattaa olla Adamille tuli pieni kämmi, koska me olemme kirjoittaneet tätä 1,5 sekuntia lähes yhdellä sektorilla ainoastaan, joten Adamin kanssa varmasti taistellaan tässä kilpailussa voitosta, niin kuin myös varmasti myös Deanis Bestillä on se mahdollisuus myös siellä 4-5 ovat, muistaakseni siellä on A-Dog, Williamsilla Alieni sekä Super Ale, Toro Rossolla siellä 4-5, ei ole myös kovin kaukana. Mutta siinä on pieni väli, ja sitten kuudentena oleva kuljettaja ei mitään kerran kyseessä, mutta hän on jo paljon kauempana. Mutta meidän haastamme itse Adamia saamme varmasti DRS:n käyttöön ja ehkäpä yritys Adamista, mutta sitä yritetään keikossa tulee, koska Adam pitää varikolle kierroksen 7 alkaessa, on siis kierroksen 8 alkaessa, mutta on todella aikaisin. Tämä siis rolottaa minuuttia kilpailun kärkeen kierroksen 8 alkaessa. Deanis Best on toiseksi ja Alienado kolmanneksi, joka on siis 4 sekuntia meitä perässä, eli ei kovinkaan kaukana. Hänellekin kaikille mahdollistavat myös 4 siellä kaikilla ajoa Super Aleen. Ei häntäkään kannata jättää ilman laskuista, mutta kilpailu on pitkä. Ja varmasti kaikki ehtii tapahtua, eli tästä ei todellakaan tiedä kuinka voittaa, mutta tällä hetkellä me olemme vahvoilla Deanis Best tavarikolle, Eidokko tavarikolle ja myös Super Ale varikolle kierroksen 9 alkaessa, että me voittaneet yksinäisen johtoon. Itse Adam on mennyt Supersofteille. Adam meni Supersofteille, mutta en usko, että Supersoft kestävät 20 kierrosta, jota hän yrittää, niin mä mennään samalla Deanis Best, joka tuli kierroksella 8, 20 kierrosta tuolla renkaalla, joka on aika maksimi Supersofteille. Samoin kuin siellä on 14 Matt W. Psych UK tulee siinä aika vaarallisesti eteen. Me käytiin Matthewsen kanssa keskustelun jälkeenpäin ja todettiin se lopulta kilpailutilanteeksi. Siinä Matilda meni hieman leveäksi tuo chicane, joka sitten oli todella vahva kompromissi ratkaisu hänen ajolinjoiltaan, jolloin pääsin ohi jotenkin sinne laskumaan. Kuitenkin kierros 12 tulee päätökseen ja Ultrasoftit ovat nähneet oman ajansa läpi. Ja nyt tulemme varikolle vaihtamaan alle Supersoftit renkaat, jotta se menee loppukisa, joka on noin 16-17 kierrosta. Ja uskon, että Supersoftit yleensä mennessä Ultrasoft on noin 60%. Kun tulemme varikolle, joka on se, milloin viimeistä katsotaan tulla varikolle. Minun mielestä. Joten Supersoftit sitten hieman pitempi matka vain. Noin 5 kierrosta pitempi matka sillä on kuljettavana, joten olettaisin, että tilanne on hyvä. Ikävä kyllä Dean on päässyt meidän edelleen varikostoppien yhteydessä ja Super Ale on ohittanut Alien Eidogin noussut 4. Adam johtaa edelleen, Dean toisena, me kolmantena ero Deaniin 6,3 ja Super Alen takana 2,3 sekuntia. Mä luulin tässä kun ajoin, että se on itse Super Alex, joka on takana, mutta se on Super Ale. Kuitenkin ero kutistuu Deaniin ja kasvaa Alen tällä hetkellä. Kun me varmasti vielä ennen pommittamaan sitten omia parhaita kierrosaikoja. Kisanopein kierros, en tiedä, en osaa sanoa mikä se on. Mutta Deanin ero oli taas 6 sekuntia äsken. En nähnyt kunnon, mutta katsotaan tässä ykkössektorilla kierroksella 14. Purppura palaa ero Deanin on se 6 sekuntia tällä hetkellä ainakin ja Super Alen 3,2. Eli ero kasvaa pikkuhiljaa sinne taaksepäin, joka on hyvä, että me ollaan Alea nopeampi ja Deania myös nopeampi, joka myös saattaa tietää, että itse Adam ei ole kovinkaan kaukana. Niin nopeasti se näkee, että Adamkaan ei ole kovin kaukana. Ja
mahdollisuudet voittoon ovat vielä hengissä, kun meillä on noin kisan puolivälissä tällä hetkellä. Kierros 15 alkaa tästä. Dunin erä 5,7 sekuntia about rallaa. Ja Super Allen 3,8. Eli mä tulen olemaan pettynyt, jos palkintosia ei tule. Jos en voita, se ei vielä haittaa, koska matkaa on kärkeen vielä 5-6 sekuntia. Varmaankin Adamiin. Sen sijaan Super Alle on jo videopuolustuksen kanssa takana. Allekin ajaa kova tällä hetkellä, mutta hän on meitä hitaampi. 1.26.2 on meidän nopein kierros, äsken meni 1.26.8. Super Allen ero on 6,4 sekuntia. Sen sijaan Dean alkaa lähestymään 1.26.1 paras kierros ja Dean 2,7 sekuntia enää meidän edellä. Eli muutama kierros vielä, eli sinne kierros on 21 paikkeilla ehkä. Oltaisiin todella lähellä Dean ehkä kierros 2 paikkeilla. Olettaisin, että voidaan nähdä hyökkäys tuon McLaren Hondan kimppuun. Super Allen ero on jo 8 sekuntia, eli tuskin Alle tulee meitä haastamaan. Samalla kun Dean on mennyt pitkäksi. Ja melkein osumme häneen. Me nousimme toiseksi, mutta me pyörähdämme nurmikolla. Ja pian vastustamme Super Alle sekä Alien Eidok varmasti tulevat sieltä läpi. Toisen tuon mutkan Alle Toro Rossolla menee ohi. Ja myös Alien Eidok pystyy ohittamaan minut. Ja nyt me ollaan sitten neljäntenä. Siinä Dean oli mennyt leveäksi ja hän oli pysähtynyt keskellä rataa. Lähes. En tiedä mitä se on tapahtunut, mutta jotain todella kummaa ja nyt sitten me olemme yllättäen ulkona voittotaistosta. Adam saattoi olla liian kaukana tuossa, nimittäin tuhraantui 10-11 sekuntia tuossa nurmikon ajossa, nurmikon leikkuussa. Ja nyt sitten tämä on yllättäen taistelu tuosta palkintosijasta. Alien Dog edessä. Ja nyt se sitten pyydettiin, hän sanoi jotain aikarangaistuksesta, mutta kenellä se oli? Takana elikkä luultavasti nyt Mr. Aldo on noussut viidenneksi, toinen Ferrari-kuljettaja on noussut viidenneksi ja hän saattaa olla siis aikarangaistus, mutta Aldo on kaukana tällä hetkellä, hän on todella kaukana, mutta sen sijaan Alien Eidok on suoraan edessämme tällä hetkellä. Kun vielä 9 kerrosta on matkaa maaliin, niin Alien Eidok Williamsilla on minun tämänhetkisen palkintoisen valissa. Kakkosekin on mahdollinen Super Alle, ei ole kaukana sen sijaan Is Adam, joka johtaa kilpailun todellakin kaukana. Tuntusti liian kaukanakin tällä hetkellä. Adam on keskeytynyt, eli näin. Palkintoisen taistelu on vaihtunut suoraan lennosta siihen, että nyt me taistellaan sitten voitosta ja turva-autoradalla. Tämä on nyt mielenkiintoista. Siinä on R. Kelly kyseessä. McLarenilla on sekä myös Force Indian Is Adam. Tai sitten se oli Barbara. Itse asiassa korjaan kyseessä R. Kelly, kyseessä oli Barbara Mauri. Siinä myös Site UK päästään meidät läpi. Ja todella hiljaa tällä hetkellä. Mutta kärkikomit olettaisiin tulee varikolle, kyllä. Super Ale, Alien Eidok ja myös Mates tulee varikolle. Laitetaan Ultrasoftit alle. Katsotaan mikä on kahden muun kuljettajan taktiikka. Mikä on Super Alen, mikä on Alien Eidokin. Katsotaan siinä. Sitten kun Ale menee Supersofteille. Minä ja Eidok sen sijaan Ultrasofteille, eli rengasetu on minulla ja Alien Eidokilla, Williams-kuskilla Super Aleen verrattuna. Mr. Aldo on neljänneksi noussut ja on myös Supersofteilla. Ja mä todellakin mikä kierros 21 on varmasti pian valmiina lähtemään uutta starttiin.
auto sisään tältä kierrokselta ja me valmistaudumme uusinta lähtöön. Meillä on noin 5 kierrosta aikaa ohittaa A-Dog, ohittaa Super Ale ja voittaa karnevauskilpailu täällä Australiassa. Läpi toisen mutkan ja nyt Turut auki. Uusi lähtö on alkanut kierroksen 23 alkaessa. Me vedämme heti pääsuoralla A-Dogin rinnalle. Rintarinnan lähestytään pikkuhiljaa ykkösmutkaan. Meillä on emoottikon A-Dogilla. Ja sitten tuli ykkösmutkan me noustaan. Tässä kilpailussa heti toiseksi. Heti kun tuli mahdollisuus, joitamme Elian A-Dogin Williamsin. Ja kyllä, me on noussut toiselle sijalle. Enää meidän välissä on Super Ale, joka voi vielä estää meidän tämän kilpailun voitosta. Ainoastaan hän pystyy sen tekemään. Skippaamme kierroksen 24 ja 25 kierroksen alkuun. Ja siis Supersofteilla vastaan Ultimate Mustapuro Ultrasofteilla Italia vastaan Suomi. Kumpi pystyy suorittamaan tämän kilpailun paremmin ja nopeammin? Meidän on kierros 25.4 tällä hetkellä. Mutta Super Alen jahtamisessa vielä ennen kuin käyttää DRS, niin se tulee ihan viimeiselle kierroksille. Vastus tulee käyttöön, nyt pitää sitten pysyä tässä ja käyttää sitä bensaa. DRS on käytössä, nyt sitä saa käyttää. Ja Super Alen kannattaa pitää katset peilissä. Meidän pitää ahdistaa hänet virheeseen tai ohittaa radalla. Tietysti ohittaminen on paljon vaikeampaa. Australia ei ole sitä helposti päästä ohitettavista. Mutta niin kuin näitte, A-Dog on jo ohitettu. Oikeesti mulla ei sitä takia. Mutta siis, ensimmäistä kertaa kierroksen loppuessa 12 alkaessa meillä on DRS auki. Ja lähestymme Super Alea Rich Mix, Slipstream, DRS, kaikki auki. Lähestymme Super Alea, emme vielä pääse ykkösmutkaan hyökkään, mutta ehkä kolmosmutkaan sitten. Eroa on ehkä muutama 10 metriä, 10-20 metriä ehkä Super Aleen. Emme pääse kuitenkaan vielä tällä kierroksella ohi. Mutta meidän pitää päästä todella lähelle A-Dogia, Super Alea, jos haluamme hänet ohittaa tässä kilpailussa vielä. Nimittäin meillä alkaa juuri näillä näppäimillä kisan toiseksi viimeinen kierros. Näin tämä kilpailu on lentänyt suoraan sanoen läpi. Ja me olemme vain puolen sekunnin päässä tämän GPn voitosta. Ja niin kauan on Super Ale. Meidän paras kierros 1.25.262 kunniaksi. Ja nyt me ollaan lähellä. Me ollaan todella lähellä. Alien Indicator Super Ale nimen perässä, mutta se menee saman tien pois. Siinä on hieman heikka connectionia, mutta se haittaa. Me emme kuitenkaan pääse vielä Super Alesta. Meillä on edelleen vain yksi varoitus. Joten meillä on toinen varoitus vielä otettavana jostain kohtaa, jos haluamme päästä lähes Alea. DRS auki, Ale on jälleen liian kaukana, miksi se oli puoli sekuntia. Nyt se on vähän yli puoli sekuntia. Läpi ykkös- ja kakkosmutkaan ja nyt ollaan lähellä. Tämä saattaa olla viimeinen mahdollisuus, mistä pystymme ohittamaan Super Ale. Meidän täytyy hyökätä sisäpuolelle, jos vain sinne pääsemme lähestymään Super Ale. Auta meidän todella läheltä! Todella läheltä! Siinä osuma ei ollut kaukana, mutta onneksi me emme osu sen. Ja näyttää siltä, että ilman virheitä Super Ale onnistuu. Tämän kilpailun vielä me saimme toisen varoituksen äsken, että nyt tulee kolmas ja se on rangaistus 3 minuuttia. Oliko Super Ale rangaistus? Jos oli, niin aika pettynyt. Mä lasken sen varoittaa hänellä vaan. Mutta oli tai ei, Super Ale voittaa Karnevaus GP:n. Kyllä voittaa. Me tulemme toiseksi ja Alien A-Dog ajaa nyt 3. maaliin. Tuo rangaistus on aivan rahaa ottaa, A-Dog oli yli 5 sekunnin päässä. Mutta Super Ale Italiasta on voittaja. Onneksi olkoon Alelle, hän ajoi loistavasti. Hän pystyy pitämään minut takanani tuosta suuresta paineesta huolimatta. Me juteltiin Alen kanssa vielä kisan jälkeen vähän PlayStation DM:ssä ja Ale kiitti kilpailusta ja mä kiitin myös. Hän sanoi, että hienosti kisattu ja ainakin hienosti kisattu. Kisa oli tiukka ja niin se pitääkin. Ja mä myös kiittelin häntä hyvästä kilpailusta, hyvästä ajosta. Ja lopulta myös Alellakaan ei ollut tuota rangaistusta. Lopulta 8 autoa pääsi maaliin asti tässä kilpailussa, eli 19 lähti, 8 pääsi maaliin ja
kakkosjalkauden avaus GPstä on itse asiassa... Mä oon tyytyväinen siihen, ja itse asiassa noin 5 tunnin päästä alkaa kauden toinen GP, jota me sitten pistetään ulos noin tulevan viikon aikana toivottavasti. Ja katsotaan, tähän saadaan vielä pistetilanne ensimmäisen kilpailun jälkeen tähän. Muuta kuin tätä maalin olet Zander, James All, Matt W. Psych UK ja joku, joka lähti poistua siitä, mutta loistava kauden ensimmäinen kilpailu, kakkossija. Lähdimme 13 ja päädyimme toiseksi. Loistava kilpailu. Kuitenkin tässä on pistetilanne: Superale, Ultimate, A-Dog, Sus 4, James All 5, Aukeas 6, Zander 7, Matt W. Psych UK 8, Mr. Aldo 9, sitten It's Adam, Barbara Mauria, Big Boo. 8 ensimmäistä, siis tarvitsevat pisteitä. Hurja! Tapahtumarikas ensimmäinen kilpailu. Kiitti koitoit. Toivottavasti tykkäsit. Ja muista ehdottomasti tilata mun kanava, niin olet ensin seurassa näkemässä muistot videot. Se on täällä. Mennään ensi kerralla. Ja sijasti se on morjes!